Beba, dua, come fa lagi? Wow, udah. Botswana! Voi ei. Vaikuttaa siltä, että olet laittomasti kopioinut MTV3. Piratismi on tekijänoikeuslain mukaan vakava rikos. Lisätietoja on osoitteessa www.mtv3.com. Oman turvallisuutesi vuoksi on selvää, että sammutat television. Sinulla on 5 mahdollisuutta. Hush! Et sammuttanut televisiota. Nyt menetit mahdollisuuden. Sinulla on 4 mahdollisuutta. Sammuta televisio tai menetä toisen mahdollisuuden. Vakava. Ette kuunnellut meitä taas. Älä viitsi. Selvä. 3 mahdollisuutta. Jos ohitat meidät vielä 3 kertaa, jotain pahaa tapahtuu. That's it, buddy. You're out of here. Let move please. Vitsailetko? Etkö kuunnellut meitä taas? Todella. Teet meidät vihaisesti. Pitäisi meistä, kun me suuttumme. 2 mahdollisuutta lisää. Sammuta televisio. Macarena, shush! Okei. That's enough, fella. Move that token. Sinä pyysit tätä. Pelo backclash! Po po! Po po ta to to to! Oh, well, if it isn't Mr. Peanut again. Out you go.